Tähti taivas. Nyt. Valoa pimeyteen sinulle, hyvä tähti ystävä. Olet saapunut kuuntelemaan Ursan tähti taivas nyt podcastia, jossa asetumme taivaan äärelle ihmettelemään sen tulevia antimia. Keittiömestarina toimii professori Emeritus Markku Poutanen ja Veitset on teroittanut audiotohtori Tomi Taskinen. Ja minä olen tarjoilijanne Ursan tiedottaja Anne Liljeströmä. No niin, meillä on tässä sitten pimeääkin pimeämpi marraskuu tässä alkamassa. Ei ole vielä ehtiä tottua tähän normaaliaikaan siirtymisen jälkeen, että illat on niin perin pimeitä. Markku, mites pimeitä meillä nyt itse asiassa onkaan ja miten tämä tilanne tässä nyt sitten etenee kuukauden edetessä? Joo, kyllä se vielä pikkasen pimeenee. Ei tosin enää kauhean paljon, kun ajattelee sitä, että me kuitenkin ollaan tässä jo Kuukauden päässä sitten sitä lyhimmästä päivästä ja pisimmästä yöstä. Eli e, yötä kyllä riittää, että aurinkohan laskee tuossa jo, sanotaan nyt kuun alussa, niin siellä puoli viiden nurkilla, puoli viiden jälkeen Helsingissä ja sitten tuntia aikaisemmin voi sanoa että tuolla kuun lopulla. Ja sitten tietysti mennään ihan tuonne uutisoille saakka, niin kaamos alkaa nyt tässä kuun loppupuolella 24. päivä, että yötä kyllä riittää, mutta no, sanoisiko nyt niin päin, että yötä riittää, mutta ikävä kyllä, niin tämä on samalla myös se e, vuoden pilvisin aika, että todella pimeää, mutta ei välttämättä tähtitaivasta näe niin paljon kuin voisi odottaa. Mutta kyllä me jotain positiivista tästä vielä kuulkaa keksitään. Ö, aloitetaan nyt vaikka tässä alkuun sitä Komea, että Chuchinsan Atlasista nyt on puhuttu pari edellistä jaksoa, niin otetaan tämmöinen nyt sitten tämmöinen retrospektio tähän, että että komeetan kirkkaimmat hetket on nyt täällä eletty ja koettu ja, ja, ja mitä, jäi, mitä jäi käteen Markku? Käteen jäi se, että tulipahan muutaman kerran katsottua ja valokuvattua sitä, että siinä mielessä voi sanoa, että ei sitten varsinainen pettymys ollut, mutta itse odotin, että se pikkasen paremmin olisi paljansimmin näkynyt siinä tietysti oli se, että kun sitä kaupungista täältä kaupungin alueelta katsoo ja sitten ei vielä oikeastaan semmoista todella hyvää havaintosäätä siihen osunut tämän viikon ajalla, jolloin se parhaimmillaan näkyy paljon silmin, niin kyllä se yleensä jäi niin, että sen silmäkulmasta sieltä syrjäsilmällä pystyy erottamaan. Kameran näytöstä se näkyy erittäin hyvin, sitten tietysti valokuvissa se näkyy hyvin, kiikarilla näkyy. Että kyllä se hieno komettahan se oli, eipä siinä mitään. Ja nyt se alkaa sitten tietysti olla niin himmeä, että ei sitä enää, no ehkä kiikarilla vielä löytää, mutta kyllä se melkein jo sitten vaatii hyvin tarkat tiedot, missä se on, ja sitten osaa sitä etsiä sieltä, ja kaukoputkella ja valokuvaamalla tietysti tässä vielä vaikka talven mittaankin sitä pystyy havaitsemaan, mutta kyllä ne parhaat ajat tässä meni sitten jo viime kuussa. Kyllä se tietysti vaikuttaa asiaan, että iso osa niistä valokuvista, mitä mekin nähtiin vaikka mediassa, oli sitten jostain muualta kuin Suomesta otettu noin eteläisemmiltä leveysasteita, jossa se komeetta oli ikään kuin korkeammalla taivaalla. Tämä johtuu tästä meidän planeettamme pallomaisesta muodosta ja, ja siitä, miten me sitten täältä katsellaan vähän erilaisesta perspektiivistä täältä pohjoiselta alueelta aurinkokuntaa kohti ja sitten se vaan nyt niin kuin näkyy vähän niin kuin planeetat viistää meillä usein horisonttia ja sitten tuolla etelämpänä ne niin kuin suoraan suoremmassa kulmassa tulee sieltä sitten kohti sitä horisonttia, niin se näkyy sitten tummemmalla taivaalla ja korkeammalla tämä komeetta eteläisemmissä maissa. Ja, ja tietysti kun katsoo kameralla otettuja kuvia, niin se on aina valotusta enemmän kuin mihin se kykenee ja on tämä pupilli, pupillikin on suurempi kamerassa ja näin poispäin, niin tuota, odotukset no kyllä oli täytyy sanoa, kumat... täytyy sanoa, että ei se kyllä mitään ihmeellisiä vaadi, koska ihan siis kännykkä kännykällä kuvattuna niin tulee oikein komeita kuvia, että kunhan vaan sen saa kännykän saa pidettyä riittävästi paikallaan siinä sen kuvauksen aikana, niin se yllättävää kyllä, niin kyllä se ihan hienosti näkyy. Ei tarvitse sen kummempaa olla kuin tällä kännykällä otettuna, niin sieltä se vielä, no ehkä jos, ei, se, että ei sitä että ehkä enää tässä vaiheessa kännykkäkuvista löydy, mutta tuossa tosiaan niin, silloin kun se oli kirkkaimmilla vähän senkin jälkeen vielä, niin hienosti näkyy. Varmaan vähän vaikuttaa kyllä sekin, että minkälainen, kuinka hyvä kännykamera löytyy, löytyy siitä kännykästä, että nehän eivät ole kaikki aivan yhtä hyviä, että sullakin taitaa olla aika, aika priima no, itse asiassa, siinä. Mä, en kyllä, mä, en kyllä, ottanut kännykällä yhtään kuvaa, mutta on olen vähän useammalla eri kännykällä otettuja, että siinä mielessä en tiedä, se välttämättä enää ihan primaa. vaadi, mutta jos siinä on tämmöinen yömoodi, niin sillä kyllä tulee sitten jo, se kerää sieltä sitä valoa aika kivasti. Aivan, joo, hyvä. No niin, mutta se komeetta on nyt vähän niin kuin ne, jotka osaa ja tietää, missä se menee ja, ja on vähän järeämpää havaintoväline, että he tietysti voi jatkaa vielä sitten Chuchin Sanatlasin kuvaamista, mutta me sitten siirrytään jo muihin juttuihin ja mennäänkin sitten näihin marraskuun taivaan tapahtumiin. Toivotaan, että sitä taivasta sieltä pilvien takaa välillä näkyykin. Minkälainen on marraskuun tähtitaivas? Kyllä se sieltä näkyy ja nyt marraskuussa tosiaan me ollaan menossa tästä syksytaivasta kohti talvitaivasta ja sitten vielä jos jaksaa sinne ihan aamun sarastukseen valvoa tai silloin herää katsomaan, niin nähdäänpä jopa vielä tuommoinen kevät-talven tai kevään illan tähti taivas, tässä on kaikki mahdollisuudet. Ja tosiaan, jos iltaa ajattelee, niin vielä ne syksyn tähdistöt siellä ja kesäkolmio, kaikki muut, syystaivaan tähdet, niin ne, ne on kiertynyt kyllä tuonne jo lounaan lännen suuntaan, mutta, mutta, ovat näkyvissä. Ja sitten kun mennään tosiaan tonne lähemmäs puolta yötä ja aamuyön puolelle, niin eikö sieltä vaan kaakosta idästä nouseen, että talven Orion etunenässä, että Orionhan näkyy, rupeaa näkymään kivasti tässä sitten jo puolen yön jälkeen ja sieltä sitten tosiaan voi katsella nyt ilta, illalla vielä vaikka, vaikka Pegasusta, Andromeda, kaikki nämä etelän, etelätaivaan tähdistä, ei kauhean kirkkaita, mutta se mikä varmasti useimmat tunteen on Otava. Ja otava mokom, se on, siellä pohjoisessa aika matalalla, että sieltä se roikkuu sitten puulatvojen yläpuolella ja kun sinne pohjoiseen suuntaan katsoo, niin kyllä se Otava sieltä ehkä ensimmäisenä silmään, silmään sitten pilkistää. Toi Orionin seutu on silleen kiva, siinä on niin paljon kirkkaita tähtiä, että mun mielestä se on, jos, jos tähtitaivas ei ole kauhean hyvin niin kuin vielä hallussa, niin sieltä sitä on helppo jotenkin lähteä hahmottelemaan. Siinä on tosiaan Orion, sitten Sirius löytyy siitä vähän niinkään kuin alavasemmalle ja sitten härkä, Härän tähdistö ja Hyödien tähtijoukko Aldebaranin kirkas tähti siitä yläoikealle ja sitten siellä on vielä Seulaset, joka on ihan mun oma lempi tämmöinen taivaan, taivaan kohdat, pieni tiivis tähtirypälä, se on mahtavaa, jos sitä katsoo, niin siitä niin näkee heti, että tässä on nyt jotain poikkeuksellista tekeillä. Ja siinähän, sitä voi oikeastaan käyttää sekä myös sitten silmien näkökyvyn testaamiseen, että sitten valosaasteen testaamiseen, kuinka monta tähteä näkee paljain silminen. Että siltä aika helposti näkee kuusi tai seitsemän, mutta sitten kun siitä mennään ohi, niin rupeaa olemaankin vähän vaikeampaa, mutta otetaan kiikari. Kiikarillahan niitä näkyy jo kymmenittäin siellä ja sitten jos te katsotte jotain tämmöisiä kaukoputken läpi otettuja valokuvia, niin sehän on todella upean näköinen, siellä on kymmenittäin niitä tähtiä. Se on varmaan jotain useita satojahan siinä, siihen tähtijoukkoon kuuluu. Mutta sitten ennen kaikkea se, että kun tämmöisellä pitkällä valotuksella on otettu niitä valokuvia, siinä näkyy näiden nuorten tähtien niin tämmöisiä sinisiä nuoria kuumia tähtiä. Sehän on vaan noin 100 miljoonaa vuotta vanha tämä tähtijoukko, niin niiden tähtien ympärille vielä on sitä tavaraa, mistä nämä tähdet on syntyneet. Eli tähtien välistä kaasua, pölyä, mitä kaikkea siellä on, ja se heijastaa tätä näiden kuumien tähtien valoa. Ja se on semmoinen sinertävää usvaa siinä näiden tähtien ympärillä. Se on todella komea näköinen myös kaukoputken läpi. Joo, ja se on tämä Pleiadien tähtijoukko tai seulaset on kolme kertaa lähempänä meitä kuin Orionin suuri kaasusumu, jota on paljon silmin tosi pimeissä oloissa voi niin kuin erottaa, että siinä on semmoinen sumuinen täplä, joka roikkuu siitä Orionin vyöltä, mutta tämä on selkeästi lähempänä ja, ja se, mitä mä jotenkin niin tykkään tästä on se, että yleensä kun katsellaan tähti taivaalle, no totta kai siellä on niin muutamia galakseja, joita voi sieltä havaita ja ne nyt on aika poikkeuksellisia otuksia, mutta, mutta seulaset on selkeimmin erottuva tämmöinen tähtijoukko. Eli tässä on joukko tähtiä, jotka on kaikki syntyneet yhdessä samasta isosta kaasupilvestä ja ne on edelleen yhdessä ja ne tulee olemaan vielä parisataa miljoonaa vuotta yhdessä ennen kuin ne pikkuhiljaa sitten siitä hajaantuu. Hajaantuu taivaan tuuliin tai galaksin tuuliin ja tota, se on jotenkin, siinä voi niin kuin omin silmin nähdä jotain sellaista, mitä me ei taivaalla normaalisti nähdä, se on hyvin helppo ymmärtää, että noin nyt on niin kuin syntyneet yhdessä ja ne on sitä varten siinä klimpissä. Se on mahtavaa. Yeah, se on tosiaan hienoa, että se joka syksy, joka se siellä näkyy, että ei tarvitse kiirehtiä, että se on vain tänä syksynä. Jos ei nyt ehdi, niin ensi syksynä siellä. Mutta oikeastaan semmoinen, mikä hyvä tässä, tässä yhteydessä, tullaan kohta noihin planeettoihin, mutta mainita jo tässä vaiheessa, että siellä on nyt todella ruuhkaa tuolla. Plejadien suunnalla, koska siinä on Jupiter, ei ihan vieressä ole, mutta aika lähellä, että tämä härän ympärillä on Hyadit, sekin avoin tähtijoukko, ja et se on, silloin on oikeastaan sitä tavaraa nyt tavallista enemmän, kun Jupiter pyörii siinä kirkka, kirkkaimpana ja kaikkein silmiinpistävämpänä, että kun sieltä sitten tosiaan tämä pikkuhiljaa illan mittaan kiertyy tuonne etelän suunnalle, alkaa näkyä paremmin ja paremmin, niin kyllä siellä oikeastaan aika parista nähtävää alkaa olla ja kuukin tulee sinne tässä kuussa sekoilemaan huudeille, mutta mennään nyt, me ollaan nyt katettu tämä pöytä tässä, opetan tämän, tämän tota ruoka aivan juuri, mutta ruvetaan nyt pistämään sitten asioita pöydälle, eli, eli tota planeetat sitten tuttuun tapaan, mitäs meillä on tällä, tämä nyt tässä marraskuussa näkyvissä siellä, Jupiter selvästi ainakin. Jupiter ainakin näkyy, siitä tuli tosiaan että Jupiterhan on oppositiossa, eli vastapäätä aurinkoinen niin tuossa joulukuun puolella. Että todella kyllähän se komesti ja korkealla näkyy, se todella nousee tuolta eh, koillisen suunnalta ja etelässä sitten joskus tuolla, tähän se on, puolen yön jälkeen yhden kahden aikoihin yöllä on etelän suunnalla ja juuri tällä härän tähdistössä näkyy. Ja jos sinne tuota yön taivasta vielä miettii, niin Saturnus on myös yö tai iltataivaalla, yötaivaalla, iltataivaalla, ja Mars. Et nämä on oikeastaan nämä kolme, kolme tämmöistä selkeästi paljon silmin näkyvää. Tuo Marshan näkyy myös aika hienosti komealla. Se on, se pikkasen idempänä kuin Jupiter. Eli se nousee myöhemmin ja on sitten vasta tuolla aamun sarastaessa etelän suunnalla, mutta yhä aikaisemmin se nousee sitten, kun tässä syksy ja talvi etenee. Mutta Mars ei ole niin kirkas kuin Jupiter, että siinä mielessä se kyllä näkyy komeasti siellä. Ja vähän täytyy tietää, että Jupiter todella on niin kuin silmiinpistävä. Ja sitten jos otetaan tämä kolmas iltataivaalla näkyvä Saturnus, mikä on jo tuolla ennen seitsemää loppukuusta, niin on etelän suunnalla, niin sehän näkyy aika matalalla siellä etelässä. Ja ei mitenkään sillä tavalla silmiinpistävän kirkkaana, että se täytyy melkein niin kuin arvata ja tietää, että tuo on Saturnus. Tai sitten vaikka niin kuin tuossa kuusta sanoit, niin katsoa Almannakasta, koska se kuu on lähellä siellä Saturnuksen suuntaan, niin se osoittaa sitten sen, koska ei siinä kuitenkaan muuta semmoista niin kirkasta kohdetta ole kuin se Saturnus, vaikka se ei mitenkään silmiinpistävän kirkkaana näykään. Mitäs toi Venus? Venus on tulossa taivaalle, olen sitä odottanut tässä jo pitkään ja se on niin kuin marraskuussa vähän jo hiipimässä sieltä, mutta, mutta tota, eikö se nyt vielä oikeasti marraskuussa näy, ees lopulla? No ei ei se, ei se oikeastaan. Sitä ei tässä odotella itse kukin, koska se on sen verran ja hienon näköinen siellä taivaalla, Sitten tämä ikävä kyllä tosiaan tämä geometria on sellainen, että nämä planeetat, jotka nyt on tuossa kohtaa, tai niin kuin Venus, joka nyt tuossa on, vaikka se on suhteellisen kaukana jo auringon suunnalta, niin se kuitenkin se jää niin matalalla. Se on tavallaan samalla tavalla kuin aurinko näkyy hyvin matalalla tässä ja se laskee sitten melkein samoihin aikoihin kuin aurinko hädin tuskin vähän myöhemmin, että se, se, jää sinne niin alas. Mä tuossa yritin Stellarium planetaario vähän katsella, että miten se Venus oikein näkyy siellä ja kyllä se on teoriassa loppukuusta silloin, kun aurinko on laskenut, niin siellä hämärätaivaalla, jos sen sieltä löytää, niin hyvin matalallaan se näkyy siellä lounaan suunnalla, mutta kyllä se vielä pikkasen vaikeaa on, että jos maltaa odottaa tuonne joulukuun puolelle, palataan sitten asiaan, mä luulen, että joulukuussa se näkyy jo vähän paremmin. Mä yritän malttaa, se on hyvin vaikeaa. <tuh> Katselen. onhan täällä näitä muita, muita planeettoja siihen saakka. Ja tietysti täytyy tähän samaan syssyyn muistuttaa sekin, että näkyyhän tuo Merkuriuskin iltataivaalla, mutta ei Suomessa. Se, on, se jää vielä pahemmin sinne alas. Se on suurimmassa tai on auringosta niin 16. päivä marraskuuta. Ja se todellakin laskee niin kuin samaan aikaan auringon kanssa. ei ei niin kuin pienintäkään mahdollisuutta Suomesta sitä ruveta katsomaan, että se täytyy sitten mennä tuonne etelämaille, jos Merkuriuksen haluaa nyt tässä marraskuun puolella nähdä. Eli samoista syistä, kun puhuttiin, että komeetta näkyy paremmin eteläisemmissä maissa, niin tässä on varmaan samaa, että sitten se näkyy tämä Selitä se mulle jotenkin hienosti. Mä heiluttelen täällä käsiä, mutta se ei auta <sum> Joo, tämä pitä, pitäisi olla näköradio. Mm. Tota, joo, no se on tavallaan niin, että me voisi vois kuvitella niin, että kun me lähdetään tästä menemään tuonne eteläänpäin, me kipitetään tätä meidän pallonpintaa yhä enemmän ja enemmän sinne etelään, niin se mitä me nähdään tavallaan tämä, me ruvetaan ikään kuin näkemään, jos me täällä, täällä nähdään tämmöinen aurinko Merkuriusta, aurinko Venus ikään kuin vaakasuorassa, niin kun me mennään sinne etelään päin, niin me kuvitellaan, että me niin kuin katsotaan sitä sillä tavalla eri tasosta, sen nousee enemmän pystysuuntaan siellä, että mennään tarpeeksi kauas, niin se näkyy pystysuunnassa. Eli, eli aurinko on alimpana ja merkurius ja Venus on suoraan ylöspäin. Ja, ja, sitten mennään sinne vielä etelemmässä, me ollaan pää alaspäin ja taas rupeaa menemään toiseen suuntaan sitten vaakasuoraan. Että se on ihan siitä katsomiskulmasta kiinni ja todellakin kun tämä pallo on pyöreä, niin ihan siitä mistä suunnasta katsotaan, mutta Toki kyllähän meilläkin välillä tulee tilanteita, että me voidaan täällä naureskella ja olla tyytyväisiä, että hihi, täällä nähdään, mutta ei etelämpänä. Että on ollut joskus niinkin päin, mutta tosiaan niin juuri nämä planeettojen kanssa on aika usein se ongelma, että kun ää, ne planeetat on hyvin lähellä maan ratatasoa, mikä tarkoittaa sitä, että ne nousee ja laskee aika loivasti täällä ja sitten kun ne on siinä samassa tasossa, missä aurinko liikkuu, niin kyllä se aika usein tilanne on juuri se, että kun me mennään sitten tuonne lähemmäs päivän tasaajaa, niin me nähdään se ikään kuin sivusta ja korkeammalta ja, ja, pystyssä, että siellä kaikki tämmöiset on ehkä helpompia. Eli tässä olisi niin kuin pääteltävissä, että esivarhempamme, jotka päättivät asettua Suomen alueelle asumaan, he eivät olleet planeettahavaitsijoita, vaan he tykkäsivät valaisivista yöpilvistä ja revontulista ja haloista. No näin, näin se on varmaan käynyt. <coughs> no niin, mennäänpä nyt kuuhun. Ja, ja katsotaan vähän nyt sitten, meillä on tosiaan Uusi kuu on ensimmäinen päivä marraskuuta ja täysikuu 15. päivä marraskuuta, mutta me on aikaisemminkin puhuttu nyt siitä, että miten nämä kuu näkyy eri vaiheissaan, eri korkeuksilla, vähän niin kuin vuoden ajasta riippuen, niin miten nämä nyt sitten kuu vaiheet, mitä, mikä olisi niin kuin marraskuussa paras kuun vaihe havaita? Jos se helpoin muistisääntö ehkä aina on se, että että uusi kuu on siellä, missä on aurinko. Eli nyt kun aurinko on matalalla, niin myös uusi kuu on matalalla. Ja tuossa on vielä pikkasen aikaa tuohon kaikkein matalimpaan hetkeen. Niin se kaikkein matalin hetki tälle kuulle on pikkasen tämän uuden kuun jälkeen, eli ennen sitä ensimmäistä neljännestä. Eli tämä marraskuun ensimmäinen viikko on nyt sellainen tämän uuden kuun jälkeen, että se kuu mataa siellä ihan eteläisessä horisontissa käväisee kurkkaamassa pikkasen horisontin yläpuolelle ja Pohjois-Suomessa ei viitsi edes sitäkään tehdä. Ja sitten kun mennään kohti täyttä kuuta, niin se alkaa hyvin nopeasti kivuta sieltä korkeammalle ja korkeammalle ja sitten kun ollaan tässä tosiaan jo kuukauden päästä ollaan talvipäivän seisauksessa, niin se tarkoittaa sitten sitä, että se täysikuu näkyy jo hyvin korkealla taivaalla ja nyt itse asiassa vielä Muutama päivä tämän täydenkuun jälkeen se on se kaikkein korkein hetki, mutta todella täysikuun korkealla. Ja sitten taas kun lähdetään menemään sitä tuonne aamuyölle ja kohti tätä viimeistä neljännestä, niin se alkaa pikkuhiljaa taas laskea. Ja päästään sitten siellä joulukuun tulle, niin taas seuraavaan uuteen kuuhun, niin hyvin, hyvin matalallahan se taivaalla on. Että nyt nimenomaan tämä ensimmäisen neljänneksen ja täydenkuun ja sen. Toisen neljänneksen välinen aika on se, jolloin tämä kuu näkyy hienosti nyt taivaalla. Mä oon puhuttu aikaisemmin siitä, että puolikuu on sillä lailla hyvää aikaa katsella, tai ensimmäisen ja toisen, viimeisen neljänneksen aika Ö, on niin kuin hyvä aikaa katsella kuuta, koska silloin tämä terminaattori, eli yön ja päivän raja tuo sitten sieltä parhaiten esiin kaikkia röpöä kuun pinnalta, vuoristoja, kraatterien reunoja ja sellaisia, niin Tuossa syksyllä tämä nyt on ollut iltataivaalla tämä puolikuu hyvin matalalla, niin onko nyt edelleen sillä lailla, että jos sitä puolikuun tai jonkin neljänneksen tilannetta haluaisi seurata, niin olisiko se edelleen tuo niinku enemmän aamuyön meininki ja se, se viimeinen neljännes sitten? No kyllä se oikeastaan alkaa nyt tämä puolikuu, kun ollaan tässä vaiheessa syksyä ja kohti talvea menossa, niin tämä ensimmäisen neljänneksen puolikuukin alkaa jo kohtuullisen hyvin nousta sieltä näkyviin, että se on se kaikkein heikoin vaihe juuri siinä paripäiväisen uuden kuun jälkeen. Ja kyllä se puolikuu näkyy jo ihan, ihan, kivasti, mutta totta kai se on sitten, kun tilanne on päinvastoin sitten tuolla keväällä, niin kevät-talven asioita on se, että se on todella hienosti näkyvissä, mutta siitä puolikuusta, puolikuusta vähän sen eteenpäin, niin tuota, näkyyhän se hyvin. Ja oikeastaan se, Kaikkein latteen vaihe on juuri se täydenkuun hetki, kun kaikki varjot katoaa sieltä seltä pinnalta, kun aurinko paistaa porottaa kohti suoraan sinne. Mutta kyllä, se on heti sitten, kun mennään, mennään siitä joko pari päivää aikaisempaa tai pari päivää jälkeen tämän täydenkuun, niin kyllä se, kyllä se siellä terminaattorin, päästiinpä sanomaan taas sana terminaattorin lähellä, niin nämä varjot, ne aika kivasti rupee sitä maisemaa tekemään kolmiulotteiseksi. Ja tuossa juuri. Viime kuussa katselin, olikohan se päivän tai kahden päivän jälkeen täyden kuun, niin kyllä se jo aika kivasti sieltä oikeasta reunasta alkoi tämä kuun vähän niin kuin tummua siellä ja ne varjot tuli näkyviin ja ne kraatterien ja vuorten reunamat, niin alkoi aika kivasti näkyä, että ei se kovin monta päivää tarvi oikeastaan, että, että se näkymä muuttuu ihan erilaiseksi. Ja tosiaan, me enitähän me nyt tässä puhutaan tähti nyt podcastissa asioista, joita voi katsella paljain silmi, mutta kun niin monesta taloudesta löytyy kiikarit, eikä niiden tarvi olla mitkään eeppiset tähtikiikarit, kunhan on jotkut kiikarit, koska on ne aina parempi kuin pelkkä silmä, koska silmässä on perin pienet pupillit, vaikka oltaisiin pimeässäkin, niin kaikki auttaa ja, ja, ja ihan kiikareilla saa kyllä kuun pinnasta sitten asioita irti ja sitä röpöä siellä pystyy havaitsemaan, kunhan nyt ei olla just tosiaan ihan täysikuussa. Ja ennen kaikkea sitten se, että kun se muuttuu niin nopeasti, että seuraavana iltana on ihan erinäköistä. Että se kannattaa niin kuin katsoa, tai melkein jos on pitkä ilta, niin illan kuluessakin kun tarkkaan katsoo, niin sieltä jo rupeaa näkymään näitä eroja. Jossain varjot, varjot tulee näkyviin, tai, tai joku kohta katoaa, tai joku tulee näkyviin siellä. Mutta tosiaan niin kuin illasta toiseen, niin sehän muuttuu se näkymä ihan eri tavalla. ja Sitten tietysti vielä semmoinenkin, että jos sattuu olemaan, tämmöinen järjestelmäkamera ja pitkä teleobjektiivi, niin sillähän saa, ei tarvitse mitään sen ihmeellisempiä jalustalle vaan, ja otetaan kuusta kuvaa, se on helppo ottaa, koska ne valotus, se on kuitenkin niin kirkasta että lyhyeksi, että myös ihan tuommoisella pitemmällä telellä, niin saa kyllä aika kivoja kuvia. Niin ei tarvi seurantaa toisin kuin sitten, jos otetaan oikein himmeistä kohteista kuvia, niin sitten tähtitaivas alkaa jo pyöriä siinä silmin nähden sitten kameran edessä tai maapallo mutta se näyttää siltä, että tähti taivas. Semmoinen ihan tässä voisi heittääkin, kun kamerasta tuli puhetta, niin tällaisen hyvin karkean nyrkkisäännön, jos nimittäin tähti taivastahan voi ihan, niin kun tuossa Putin ja Kometan yhteydestä voi vaikka kännykällä kuvata, tai sitten on tämmöinen pieni järjestelmäkamera, pistää sen jalustalle ilman seurantaa. Niin tällainen niin sanottu 500 sääntö. Eli jaetaan luku 500 tällä objektiivin polttovälillä. Ja se kertoo suunnilleen sen, että sekunteina kuinka pitkiä valotuksia voi ottaa, ettei ne tähdet vielä näy kovin isoina viiruina. Eli jos ajatellaan tämmöinen vähän pitempi teleobjektiivi vaikka 100 mm, niin 500 jaettuna sadalla on 5. Tarkoittaa sitä, että jos ottaa viiden sekunnin valotuksella kuvaan, niin ne tähdet on vielä suhteellisen pistemäisiä siinä kuvassa. No niin, tähtikuvausvinkkejäkin meiltä. Nyt äkkiä palataan, ruotu, palataan ruotuun tässä näin. No Chuchinsan Atlas vähän niin kuin käsiteltiin tuossa jo, se todellakin edelleen löytyy sieltä taivaalta. Eihän se sieltä minnekään ole siis karannut, se vaan on etääntynyt ja, ja ei niin enää kaasua puhise samalla tavalla kuin vielä aikaisemmin, niin, niin Sieltä se löytyy, jos tietää, missä se on, mutta ei nyt paljon silmin kyllä enää millään sitä sieltä voi havaita. Mutta mennään nyt meteoreihin. Nimittäin tähdenlentoja kyllä näkyy tietysti pitkin vuotta joka yö, jos vain on selkeätä, niin satunnaisia tähdenlentoja sieltä singahtelee. Mutta meillä on nyt muutama, muutama meteoriparvi tässä marraskuussa, jotka ei ole mitenkään erityisen näyttäviä, mutta puhutaanpa niistä nyt kuitenkin, mitäs meillä on siellä tulossa. Kyllähän se marraskuussa pakko aina mainita tämä Leonidien tähdenlentoparvi ihan siitä syystä, että vaikka se nyt tänä vuonna on tämmöinen vaimea ja eikä juuri, juurikaan erotu mistään muista vastaavista himmeistä tähdenlentoparvista, niin siinä on kuitenkin sitten aina 33 vuoden välein tämmöinen iso runsastuminen, iso maksimi, kun maa kulkee sitten tämmöisen siinä kommentan radalla tai tämän lentoparven meteorin radalla olevan tihentymän läpi. Ja vaikka muina vuosina se menee tämän vanan läpi sieltä, niin siellä ei ole niin paljon sitä tavaraa kuin aina, kun se 33 vuoden välein tulee. Ja tämä tosiaan, kun se edellisen kerran oli tässä vuosituhannen vaihteessa, niin se, että sen enää tarvitse, kun reilu kymmenen vuotta, 10 vuotta odotellaan, niin sitten voi ollakin jo taas seuraava tämmöinen. Tämän takia tämä Leonidit yleensä aina tulee mainittua, vaikka tässä väliaikoina, niin ei sillä oikeastaan mitään tämmöistä ihmeellisempää taida sattua. Ja sitten tämä toinen, minkä tässä kannattaa ehkä marraskuun aikana mainita, on tämä Tauriidien tähdenlentoparve, mikä on tämmöinen hyvin, se on hyvin tämmöinen leveä tai iso se laaja se vyöhyke, minkä läpi maa kulkee. Eli niitä kiven murusia sieltä tulee ilmakehään syyskuulta joulukuulle, että se on tämmöinen pari-kolme kuukautta, kun niitä tähän parveen kuuluvia tähdenlentoja saattaa näkyä, mutta maksimi on tuossa marraskuun 12. päivän paikkeella, että se on muutama kappale niitä tähdenlentoja tunnissa, mitä voi näkyä, että ei sekään mikään kovin varsinainen tähtimyrsky kyllä ole. Mä tietysti innostuin tästä. Tämä on sen verran kuitenkin edellinen Leonidien tämmöinen kunnon myräkkä osu tuohon vuosituhannen vaihteeseen ja, ja, niin vanhoja Ursan lehdistötiedotteita vielä löytyy meiltä jostain palvelimelta. Mä menin kaivelemaan niitä innoissa, niin mua olisi kauheasti kiinnostanut tietää, että minkälaiset bileet, tiedotusbileet <laughs> oli käynnissä silloin. Satuit sen näkemään. Onko me ehkä puhuttukin tästä aikaisemmin? Mutta... En muista ollaanko puhuttu, mutta kyllä mä silloin näin ja olin, olin kytiksellä ja olihan siellä niitä. Mä varmaan missasin kyllä, olisiko on pilvien takia tai mitä se kaikkein, kaikkein, voimakkain vaihe siinä, mutta kyllähän niitä näkyy silloin ja, ja se oli todella niin, kyllä se aikamoinen monen spektaakkeli oli, että jos löydät niitä vanhoja tiedot, että pistät talteen, koska kymmenen vuoden päästä taas tarvitaan. Niin, vaan ei tarvitse niin aina aloittaa ihan tyhjästä sitä tiedotteen tekemistä, voi kopsia vanhoja tekstejä sinne. Mutta Sieltä myöskin selvisi tämmöinen juttu, että, et, et siinä missä joskus tuossa vuosituhannen vaihteessa, niin mitattiin siis noin 3000 tähdelleen tuo tunnissa parhaimmillaan, mikä tuntuu mielettömältä, kun me jossain Perseidienkin kohdalla puhutaan joistain kymmenistä tähdelleen noista tunnissa. Ja tietysti noin 3000 tähdenlentoa tunnissa oli varmaan aika sellainen niin kuin teoreettinen maksimi, että ei varmaan kukaan yksittäinen havaitsija niin montaa nähnyt kerralla tunnissa, mutta kuitenkin se kertoo siitä, että on ollut melkoinen meininki. Ja ilmeisesti 2033, jolloin me niin kuin odoteltaisiin niin kuin teoriassa seuraavaa, siis vajaa kymmenen vuotta enää, mutta tota, silloin ilmeisesti mennään vähän niin kuin sen tiiveimmän komeettapöly vanan ohitse sillä lailla, että silloin ei tule ihan, puhutaan kuitenkin niin kuin ehkä jostain 500 tähdenlennosta tunnissa, mikä sekin on jo melkoista. Mutta tota, että ilmeisesti 2099 olisi vasta seuraava kunnon meteorimyrsky tulossa. En tiedä, onko sitten laskettu jo asioita uusiksi. Jäädään odottelemaan, mutta, mutta ehkä ei suoranaisesti kannata nyt vielä tässä ihan hengitystä pidätellä. Ja ehkä en nyt en tarkemmin tuohon. Tämä siis Leonidit liittyy komeetta Temple Chatoliin, joka havaittiin jo keskiajalla ja, ja silloin se itse asiassa 1300-luvulla meni hyvinkin läheltä maapalloa ja olisinpa ollut näkemässä. Mutta tota, joo, se kulkee sellaisella radalla, että, että nämä Leonidien tähdellinen, kun niitä näkyy, niin ne on tosi nopeita. Puhutaan 70 kilometristä sekunnissa jos ajattelee, että, että tuommoinen muistaakseni kiväärin luoti on kilometrisekunnissa, ne on tosi nopeita. Ja, ja. Joo, se on tosiaan niin, että jos se, jos se kulkee niin maan rataliikettä vastaan, niin siinä lasketaan sitten tämän hiukkasen nopeus ja maan nopeus yhteen, niin sitä äkkiä saadaan se 40 plus 30 kilometriä sekunnissa, 70 kilometrin sekunnissa, sitten jos se tulee sitä ikään kuin takaa, niin nehän voi olla hyvinkin hitaita, koska ne nappa saa maapallon kiinni siinä radalla ja ne, ne sitten on, saadaan tämmöisiä hitaita tähdenlentoja. kyllä tämä tosiaan, mitä mullakin on mielikuva näistä leonideista, niin se on vain semmoinen viuhdus, kun chop nyt se meni tuosta yksi ja nyt meni toinen, että ei niitä niin sanomaan, että hei tuolla on tähdenlento, se meni jo. Leonidit tykittelee suoraan päin otsaa silloin, kun niitä näkyy. Ja ennen kaikkea sitten, kun se vielä tulee tuolta leijonan tähdistön suunnalta, mikä nyt tähän aikaan vuodesta nousee sitten vasta aamuyöllä, niin. niin, se on nimenomaan se aamuyö on se paras aika. Ja itse asiassa aamuyö on juuri se aika, jolloin me katsotaan sinne suuntaan, mihin maa radallaan liikkuu auringon ympäri, että sieltä tulee pahkipäin suoraan sitten. Tulee tuulilasiin säröjä. Tosiaan aktiivisuushuippu Leoniide olisi tänä vuonna 17.11. se on sunnuntai, mutta että siinä on myöskin täysikuu sitten, lähes täysikuu havaitse, häiritsemässä havaintoja ja, ja näin, että, että, sieltä nyt ehkä muutama leoniidin tunnissa. Mutta jos nyt silloin sattuu olemaan ja, ja, näkyy muutama kirkas, hyvin nopea, niin katsokaapa, olisiko se sattunut tulemaan leijonan tähtikuvion suunnalta, saattoi olla leoniidi. Temple Tuttle lähettää terveisiä. Mennään muihin ilmakehän ilmiöihin vielä tässä, mitä meillä on luvassa Marraskuussa? Kyllä, tässä kun ollaan jo näin pitkällä syksyä ja talvi tulossa, niin pilvistä kannattaa ehkä ensimmäisen kerran jo vihjastaa tässä, vaikka marraskuu ei vielä mikään helmiespilvi aika olekaan, niin kyllä niitä siellä saattaa auringonlaskun suunnalla sitten näkyä tämmöisiä vaaleita tai värillisiä pilviä. Ehkä joulukuu, tammikuu, helmikuu sitten on ne paremmat ajat, mutta tässä jo kannattaa ruveta pikkuhiljaa pitämään silmällä sitten, kun aurinko laskee tuolla ja on, on selkeä taivas, niin hohtaako siellä tämmöisen helmiäisen värisiä pilviä sitten siellä auringonlaskun suunnalla. Silloin, kun ne äityy todella kirkkaaksi, niin ei niitä voi olla huomaamatta, mutta ehkä tuolla sanotaan keskimäärin, niin use, useimmin nähdään tuolla pohjoisemmassa Suomessa kuin ihan Etelä-Suomessa, johtuen siitä, miten nuo ilmanvirtaukset on kölivuoriston yli tulee ja se on siellä, siellä, ehkä vähän paremmassa paikassa. Mutta se on yksi asia, mitä kannattaa katsoa. Revon tulet. Nyt ollaan lähellä auringon pilkku maksimia. Ei tiedetä, ollaanko me vielä jo maksimissa vai onko se tulossa vasta, mutta kuitenkin hyvin lähellä. Ja Revon tulija, niin kuin jokainen varmaan seurannut ja nähnyt tuolla erinäköisissä tiedotusvälineissä ja vaikka Ursan taivaan niin niitähän on erinäköisiä toistaan komempia tässä ollut viimeisen puolen vuoden aikana. Ja eiköhän tässä tulevan syksyn aikana ja tulevan talven aikana, niin kyllähän niitä varmasti näkyy edelleenkin. Auringossa tapahtuu purkauksia ja tämä on se toinen asia, mitä kannattaa pitää tuolla iltataivaalla silmällä. Ja kyllä tässä tosiaan vielä, tuossa tuli just nyt tässä lokakuussa, niin julkilausuma, että aurinko on nyt aktiivisuus huipussaan, mutta mitä se niin käytännössä tarkoittaa, se nyt ei tarkoita sitä, että me absoluuttinen auringon maksimi olisi jo ohitettu, koska vielä saattaa joku päivä tulla, jolloin niitä on vielä enemmän. mutta niinku keskimäärin ollaan nyt, tämä on nyt sitä huippuaikaa ja on havaittu, että revontulia itse asiassa näkyy runsaasti myös sitten, kun se aktiivisuus alkaa vähän hiipua ensimmäisten vuosien aikana, että tässä todella nyt eletään niin kuin revontulien kannalta parasta aikaa, että jos koskaan on ollut hyvä hetki innostua revontulista, niin se on viimeistään nyt sitten. Mutta hyvä, tämä oli marraskuu, ei mitään erityistä odotettavissa, mutta hyvä perus marraskuu ja me lähdemme odottamaan nyt joulukuuta ja sitä venusta sieltä. Hii.